Mitä tänään syötäisiin? Tarjoamme ohjelmat, reseptit ja ostoslistat myös osoitteissa m.pirkka.fi ja pirkka.fi. Moikka! Tänään tehdään omena rusina kakku, eikä tällainen mehevä versio siitä. Täällä on nytten sokeri ja voi vaadotettu. Mä lisäsin ne yksitellen rikotut kananmunat, sitten kaikki kuivat aineet, rusina mukaan lukien ja sitten omena raaste vähän niin kuin vuorotellen. Ja silloin kun nämä sekoitetaan, niin ei enää vatkainta, vaan ihan tollaisella nuolijalla mennään. Laitetaan taikina sitten tämmöisen irtopohjan vuokaan ja muuttua pohjalla leivin paperi. On vähän helpompi sitten irrottaa ja hyvän näköinen massa. Muistakaa tosiaan, älkää vaivatko liian paljon tätä massaa, niin saadaan niinku tämmöisessä kakussa, niin sitä sitkoa ei sillä tavalla tarvita, kun leipätaikinat esimerkiksi taas tarvitaan se hyvä sitko. Nyt jäädään kakku uuniin, 175 astetta ja 45 minuuttia. Kakku on valmis ja nyt tärkeä asia on saada kostutus menee hyvin tuonne sisälle, koska pinta on aina aika kova. Niin pienillä reijillä varmistetaan se, että toi kosteus menee sitten tuonne kakun sisälle. Ja erityisesti aina reunat kannattaa vähän naputella noita reikiä täyteen. Omenamehu, tietysti koska omena on meillä se raaka-aine, niin käytetään tätä kostutusnesteenä. Ja aika reilusti saa pistää, koska tänne kakku vaatii sitä mehukkuutta. Ja nyt me tehdään tähän pintaan sitten tänne paksu kuorrute. Ja mulla on täällä vispikerma vaadotettuna valmiiksi. Mä lisään sinne rommirusina rahkaa ja sitten kuutioita happamia omenan paloja. Ne kaikki sekaisin tähän päälle ja sitten viimeistellä mantelilastu. Niin, hyvä kakku, ei tarvitse muuta seuraksi kuin hyvän kupin kahvia. Huomenna jatketaankin sitten kalaherkkujen parissa, tehdään jalfretsin lohta. Mitähän se mahtaa olla? Huomenna selviää. Moi moi! Tarjoamme reseptit ja ostoslistat milloin ja missä vain.